Moi! Me ollaan täällä Rovion pääkonttorilla ja meillä on tässä haastateltavana Rovion toimitusjohtaja Kati Levoranta. Hei! Hei hei! Miksi suunnittelette listautumista pörssiin? No, Roviohan on nyt suunnittelemassa listautumista ja me olemme siinä vaiheessa, että tämä tuntuu aika luonnolliselta askeleelta, jotta voimme kehittyä yhä vahvemmaksi ja peleihin keskittyväksi viihdeyhtiöksi. Listautuminen tulisi varmasti edesauttamaan meidän strategian eteenpäin viemistä, kuin myös sitten tuomaan tiettyä strategista joustavuutta. Tämä tulisi avaamaan meille mahdollisuuden päästä pääomamarkkinoille, laajentaa omistuspohjaa. Operatiivisesta vinkkelistä tämä tulisi tietysti myös tukemaan meitä ja tuomaan tiettyä tunnettuutta markkinoilla. Myös jos mietitään mahdollisia yritysostoja, niin tämä mahdollistaisi osakkeiden tehokkaamman käytön näissä, kuten myös sitten henkilöstön insentiivijärjestelmissä. Mitä voit kertoa tulevista projekteistanne? Meidän strategiamme on kehittää vähemmän, mutta parempia ja suurempia pelejä. Ja näin ollen meillä toki on jo markkinoilla paljon pelejä, mutta myös työn alla on paljon uusia pelejä. Valitettavasti niitä nyt ei voi tässä vaiheessa paljastaa sen enempää, mutta että tokihan niitä sitten sieltä tulee, kun ne valmistuvat, niin myös markkinoille. Ja sitten ehkä sellainen projekti, joka nyt on ollut jo julkisuudessakin, on tuo Angry Birds-elokuvan kakkososa. Ja tätähän nyt jo kehitetään ja sen suunniteltu lanseerausajankohta on syyskuussa 2019. Millainen kilpailutilanne alallanne on? Mobiilipelimarkkinahan on ollut hyvin vahvasti kasvava ja maailmanlaajuinen toimiala ja nykyisten ennusteiden mukaan kasvu tulee jatkumaan vahvana. Ala on myös kyllä hyvin kilpailtu. Päivittäin Applen sovelluskauppaan tulee noin 700 uutta peliä. Toisaalta Rovion tilanne näillä kilpailumarkkinoilla on äärimmäisen hyvä. Meillä on korkealaatuiset pelit. Meillä on useita pelejä, meillä on laaja käyttäjäkunta, operatiivinen osaamisemme ja analytiikka-osaamisemme talon sisällä on äärimmäisen vahvoja, aivan maailmanluokan laatua. Sen lisäksi meillä on vielä aivan mahtava Angry Birds brand, joka tukee tietysti kaikkea tätä. Tunnettuus Angry Birds brandilla on 97% globaalisti. Millainen on tuotteidenne ansaintalogiikka? Roviohan on keskittynyt täysin niin sanottujen ilmaispelien kehittämiseen, eli free-to-play-pelien kehittämiseen. Ja näissä ansaintalogiikka lähtee siitä, että pelin sisällä tehdään ostoksia, ja näin ollen ansainta tapahtuu pelien sisällä tapahtuvista ostoksista. Peleissä näyttää myös mainoksia, eli myös mainostulojen kautta saamme tiettyä tulovirtaa. Sen lisäksi meillä on tietysti lisensiointiliiketoiminta, joka perustuu Angry Birds-brändin lisensiointiin kolmansille osapuolille. Ja tässä ansaintalogiikkana toimii royaltituotot. Miksi Rovioon kannattaa sijoittaa? No, meillä on maailmanluokan pelikehitys, teknologia ja analytiikka-osaaminen talon sisällä. Meillä on maailmanlaajuinen Angry Birds-brändi. Sen lisäksi meillä on selkeä kasvustrategia, jota tukee hyvä taloudellinen tilanne. Kiitos haastattelusta. Kiitos. Ja nyt tutustumaan Suomen viihdyttävimpään listautumisantiin.